Saje kahvimies, tässä terve. Samalla niinku tässä satteessa ja juon kahvia. Pykälsin nuo tarjoukset tuosta ja siellähän olikin yllätys, niin puoleen hintaan kaikki virttelit. Kaikki virttelit puoleen hintaan ja mä ajattelin, no persatti, nyt on niin halpaa, että nyt on pakko lähteä ja hyppäsin heti autoon ja lähdin poukuttaa paikan päälle ja sitten mä rupesin siinä matkalla miettimään, että mä en tiedä mitä ne virttelit on. En sitten ostanut.